No niin, tervehdys. Nyt aletaan asentaa tähän eteiskaapistoon peililiukuovet, slimluksit, mikä on todella ohut. Se vie vain 35 milliä yhteisessä kaapin syvyystilaa. Eli kun aukko mitataan tämmöiseen eteiseen, niin otetaan ihan tarkka mitta tämä aukon korkeus, eli tämä on 174. Mutta nyt on tässä sellainen juttu, että tämä ylähylly notkuu. Tämä on tästä keskeltä 5 milliä matalampi. Tähän asentaa sellainen lisävaruste, eli tehtiin tällainen putki ja se laitetaan tuohon. Se jää hyvin sinne piiloon. Hyvä huomioida silloin, että se on molemmista reunoista 174, mutta tästä se on matalampi. Eli jos mitataan makuuhuoneessa vaikka isoa tilaa, ja siellä on usein semmoinen sentin ero saattaa olla korkeudessa, niin siinä tapauksessa sitten annetaan se matalin mitta aina, koska muuten ne ei välttämättä itse toimimaan sinne. Eli leveässä kaappiryhmissä aina se matalin korkeusmitta, tai sitten siellä joutuu sitten vaan kiilaamaan, laittaa sinne joko alaliston alle tai sitten ylös sitten vähän kiilaa sille, että se korkeus pysyy samalla. Tällä tavalla. Nyt aletaan asentaa. Slimlux-peililiukuovissa on alalista, mikä on vähän matalampi. Ylälista on hivenen korkeampi. Eli korkeampi lista ylös. Tuossa näkyykö se sinne. Korkea lista tulee ylös. Tämä ja tämä tulee alas. Tässä tapauksessa täällä on valmiiksi tällainen tarrateippi, minkä saa laittaa tuohon alaosaan paikalleen. Ja tämä alalista kannattaa laittaa samoin ylälistä niin ihan tuohon kaapin etureunaan. Eli tämä laitetaan siihen, mutta on tästä keskeltä eikä kiinni. Tää kerran notkuu vielä tähän. Tää riittää, kun laittaa 3 ruuvia. Täällä on 3 reikää valmista. Räikkääkin on hyvä käyttää, niin se ei korkkaa se ruuvi siitä. Noin, ja nyt kun tää hylly notkuu, laittaa sen se putki vielä väliin. Noin, nyt on tää väliputki paikalla. Täällä on hienosti pakattu tällaiset kulmapalat lajaa. Ne on siististi pakattu. Ja nythän tässä ovessa on sitten, että toisessa päässä on pyörät, toisessa ei ole. Eli täällä ei ole, niin silloin tämä laitetaan ylöspäin, koska pyörät. Laittaa tuo takimainen ura etästä. Takimainen ura. Noin. Nyt saa säätää vielä. Mä en vielä laittaa tuota putkea yläpäästä kiinni, kun mä haluan katsoa, että se on just suorassa ton oven kanssa. Näin, täältä sitten seuraava oli. Näissähän on näissä peililiukuissa sillä slimeissä. Täällä on niinku tämän peilin takana on tällainen turvakalvo, että jos vaikka vasaralla tai jollain lätkämaalalla vahingossa hoitasee, niin sirpaleet ei tuttu mun lattialle. Tämän käännetään näin päin. Ja sitten nostamme sen paikalleen. Noin. Näin siinä. Sitten kiinnitään ton vielä ton putken yläpäälle. Pikkusen se on ton. Tuostahan se pystyy hyvin. Nyt tsekkaa. Täällä se jää kivasti piiloa sinne. Vaikka oven aukaisee. Hyvä putken. Näin. Päätytulpat, mitkä naputetaan. No periaatteessa yläreunaa voi laittaa. No. Paikalleen. Naputetaan vaan. Noin. Ja sitten ennen kuin laittaa alapäätytulpat paikalle, niin tarkistetaan, että nämä ovet kulkee suorassa. Täällä on nimittäin oven sisällä on sellainen pieni 4 mm kuusiokoloruuvi, millä saa säätää sitä oven kautta. Tuolla näkyy tuollainen pieni
kuusiokoloruuvi, niin siitä kiristetään vähän sitä. Useimmiten laitan sille, että jos tää laitetaan takit, niin käytetään tätä päätä enempi. Jätetään tää ulomainen ovi tänne oikeaan reunaan tässä tapauksessa. Ja sisimmäinen vaikka tuohon vasempaan reunaan. No nyt nähdään, että se tästä vähän. Tätä täytyy säätää. Eli tämän oven pyörää joutuu vähän täältä kiristämään. Ei aavistus vielä. Se kuulee äänestä, kun se toppaa tuonne. Se on suorassa. Ja sitten tämä oikeanpuolimainen ovi. Siinä on kanssa vähän näin. Noin, eli mistä tämä on saanut nimensä Slim Lux. Eli slim tarkoittaa sitä, että se on ohut. Se ei vie kaapin syvyystilaa kuin ainoastaan, jos mitalla otetaan tuosta niin 30 milliä. 35 ollaan sanottu aina. No ehkä se on tähän kaapin, tähän kun tää tulee pikkusen ulos, niin siinä se 35. Ja sitten Lux tarkoittaa sitä, että se on laadukas, eli siellä on turvakalvot takana. Ja nämä profiilit on pursotettua alumiinia, ei mitään prässättyä peltiä. Samoin ylä- ja alapistet. Noin. No niin. Ja sillä välin kun minä asensin nuo peililiukoille tuohon, niin Jari asensi tänne selkään. On muuten herkkä. Tää on laadukas, koska siellä on yläreunassa tuolla kotelon sisällä on laakeroidut sydämet, niin se liikkuu herkästi ja on myös pitkäikäinen. Kääntyy herkästi. Semmoinen jutska. Säletaili kyllä estää hyvin sitten lämmön karkaamisen ulos talvella ja sitten kesällä päinvastoin lämmön karkaamisen sisälle.